Vieralleni on tässä siis Petteri Heinonen ja ollaan niin kuin lämpösi. Tämä teidän firmanne nimi Lämpösi Oy siis ja erilaisia puhallustekniikan eri sovelluksia. Tarkennatko hieman, mistä tässä on siis oikeasti kysymys? Kysymys on tämmöisestä materiaalisiirrosta. Me on liikkeelle lähdetty, kun me energia-alan asiantuntijaorganisaatio ollut ja laitettiin tämmöistä uudempaa innovaatiota tähän lähtökohtaisesti tähän öljystä siirtymiseen, siis lämmitysöljystä siirtyminen näihin uusiutuviin polttoaineisiin, niin siihen lähti hakemaan ratkaisuja tämmöisen pienemmän kokoluokan hankkeelle ja siitä lähti tämä innovaatio liikkeelle, jota haettiin sitten Ranskasta mallia tähän ja saatiin sieltä sitten hyvät lähtökohdat kehitellä oma mallin järjestelmä ja tällä tosiaan alun perin oli tarkoitus niin kuin keskittyä siirtämään haketta, metsähaketta siirtämään paikasta toiseen riippuen käyttötarkoituksesta niin, ja koko luokasta niin paikasta toiseen puhaltimen avulla puhaltamalla letkuja pitkin. Ja mutta sitten on tämä niin kuin laajentunut tässä, kun on kehitelty koko hanketta, niin tämä idea on tuonut jatkuvasti uusia näkökantoja tähän materiaalin siirtämiseen ja soveltuu yhtä hyvin muillekin toimialoille, kuten viherrakentamiseen, jossa voidaan katteita siirtää, erilaisia katteita, ei pelkästään metsähaketta, vaan tietysti myöskin rakentamisen, infrarakentamisen puolella ihan sama juttu, että sielläkin voi näitä erilaisia materiaaleja puhaltamalla siirtää ja lekasoraa yhtä lailla, kaiken näköistä materiaalia niin voi siirrellä. Ja tekniikkahan siis on varsin yksinkertainen, eli on siis tuloletku, sen jälkeen on tämä puhalinyksikkö ja sitten on se poistoletku, josta tämä materiaali levitetään siihen haluttuun kohteeseen, eikö näin? Kyllä näin, mutta varsin yksinkertainen on lähtökohtaisesti, kyllä. Kyllä. Sanoit tuossa, että lähditte siitä hakkeen siirtämisestä ja sitten oivallisitte, että no tämähän soveltuu moneen muuhunkin. Tässä takana näkyvässä diassa muun muassa kuivikkeet esimerkiksi hevostalleille, mikkeen tuotantoelämärakennuksesta. Siellä oli ne viherrakentamisen teet, mitä käytetään sitten maanpeittona. Ja äsken mainitsit lekasoran. Onko joku materiaali sellainen, johon tämä ei sovellu? Esimerkiksi kiviainekset, onko se niin raskasta, että se ei onnistu? Joo, siis kyllä periaatteessa puhaltimesta menee läpi raskaampikin, mutta sitten nämä letkut on se, jossa tämä raskaampi materiaali tuppaa sitten, ei paakkuuntumaan, mutta että se tukkii sen letkun. Siellä tulee ne ongelmat. Puhaltimesta periaatteessa menee läpi kyllä. Tietysti, toinen jos on sitten raskaampaa tavaraa, niin voiko se rikkoa noita letkuja luonnollisesti? Joo, kyllä. Letkut on tietysti siinä mielessä herkkiä, että kyllä ne jollakin tuolla rikki menee, ei voi mitään. Että riippuu tietysti letkusta, niitä on erilaisia letkuja. Tässä videossa, mikä siellä näkyy tuolla tessäni, niin siinä on tämmöisiä kohtuu kevyitä letkuja, raskaampiakin letkuja löytyy. Kyllähän erilaisia aineksia siirretään letkuja pitkin ja silloin pitää vaan sitten letkua tietysti mukaisesti soveltaa. Onko esimerkiksi tässä, kun materiaalia siirretään, niin mikä merkitys siellä on sitten siirrettävän materiaalin, mitä siirretään ja sitten taas se, että kuinka pitkälle sitä voidaan tällä laitteistolla siirtää? Kyllähän toi kevyempi materiaali menee pitemmälle, korkeammalle. Se on niin kuin ihan selvä, että sillä on niin kuin vaikutusta niihin etäisyyksiin sillä raskaudella ja tietysti se, mikä pitää ottaa myöskin huomioon, on palakoko. Letkun taivuttaminen sitten, jos sulla on tämmöistä esimerkiksi tikkusta hakkaa, jossa on semmoisia 15-20 senttisiä tikkuja matkassa mukana, ne menee puhaltimesta hyvin läpi, mutta letkun putkissa saattavat sitten tukkia letkua.
asioita, joita pitää ottaa huomioon. Kyllä, ja tekee sitten se tikku, kun siellä putkessa on sopivassa kulmassa, niin siinä on sitten se majavapato, mikä tukkii koko homman. Näin ja, siinä käy. Ja, joo. Kyllä. No mitkä tämän tämän tärillin siirtomenetelmän käytännössä, mitkä on sen haasteet, muuta kuin nämä mainitut eri painot ja putken halkaisijat ja pitkät haketikut siellä. Onko tässä kehittämisessä, voidaanko tätä kehittää johonkin suuntaan vielä, kenties, jotta saadaan isompi variaatio sille, että mitä sillä siirretään? Vai onko teillä ajatuksena, kun olette energiataloudessa hyvinkin asiantuntijana, että pidättäydytään näissä energiajakeissa, siis biomateriaalissa, hakkeessa, pelletissä, ja sitten tietysti nämä kuivikemateriaalit. Onko vähän teillä minkälaista ajatusta tulevaisuuden ajalla? Kyllä meillä ajatus on kehittää tästä niin kuin eteenpäin. Että on todella tässä tehdyn työn aikana, kun on havaittu erilaisia käyttökohteita, niin etämme, että niitä tulee potentiaalisia käyttökohteita vastaan edelleen ja aiotaan kehittää entistä enemmän sitten niihin suuntiin, missä sitä kysyntää mahdollisesti on. Kyllä sillä on tarkoitus kehittää laaja-alaisemmat käyttömahdollisuuksia. Ja toinen asia, mitä aiotaan vielä kehitellä, niin on sitten tämä liikuteltavuus, että tavalla saadaan sellaisia laitteita tästä pienemmässä luokassa puhaltimia, niin että ne on myöskin helposti käsin liikuteltavissa ilman koneellista apua, niin se on myöskin jossain vaiheessa tavoitteena. Eli tämmöisiä henkilöauton peräkärryversioita tai sitä pienempiä? Niin, sitä pienempiä käytännössä. Mutta sitten on tosiaan niin näissä isoissa, niitä on ihan turha kuvitella, isot painaa 700-800 kiloa, isot lautaan kiinnitettävät kokonaisuudet, ne painaa 700-800 kiloa, niin niitä ei ilman konevoimaa millään siirtele. Ja kyllä se, jos halutaan isoja massoja siirtää, niin tarvitaan isoja puhaltimia ja ne painaa kyllä. Ja halutessaan tällaisen puhaltimen ja puhallin yksikön tarpeineen saa teiltä? Kyllä näin on. Kyllä me näitä on valmistettu ja meillä on tietysti alihankintavalmistus. Itse emme valmista, vaan alihankintavalmistus Suomessa nimenomaisesti. On tarkoitus kehittää sitä myös edelleen, eli haemme edelleen sellaisia kumppaneita, jotka haluavat meidän kanssa kehittää tätä puhallinta ja myöskin markkinoida ja pitkällä tähtäimellä, tai mikä on sitten pitkä tähtäin, mutta että kuitenkin kun saamme nämä kotimaassa jonkinnäköiseen vauhtiin, niin sitten myöskin tämä vienti on tavoitteena. Kiitos Petri sinulle tästä esittelystä, varsin valaisevasta sellaisesta, ja toivotan huomiselle messupäivälle kaikkea mahdollista hyvää ja onnistumisia ja hyviä kontakteja ja muutenkin yritykselle niin oikein valoisaa tulevaisuutta. Näin, että teillä onnistuu tuo haastatteleminen muutenkin jostain ihan hyvin. Sitä me todella nähdään huomenna ihan varmasti ja pyrimme tekemään haastatteluista varsin selkokielisiä ja ymmärrettäviä kielellä. Lopuksi vielä yksi kysymys, näin kun ollaan täällä virtuaalimaailmassa, niin mitkä ne on tunnelmat? Tällä lailla messuja hoidetaan virtuaalisesti tietokoneen ääressä ja tällaisilla avatar-hahmoilla. No, huomennahan sitten vasta saamme varsinaisen kokemuksen siitä, miten se sitten onnistuu noin niin kuin messukävijöiden kanssa, mutta että mitä on tutustunut tähän maailmaan, niin kohtuu helppo käyttöinenhän tämä on järjestelmänä ja että sitten kun vaan tekniikka pelaa, niin kuin eilen havaittiin koulutuksessa, niin tekniikka ei kaikilla aina pelannut. Se on tietysti sellainen oma haasteensa. Tekniset haasteet tässä tietysti on omalla tavallaan, mutta että muuten tämä tuntuu siltä, että tässä on vapauksia mukaan, joka sitten eri tavalla tehdä niitä asioita kuin aikaisemmin. Joka tapauksessa kevyempihän tämä on myöskin sitten kustannuksiltaan kuin tämmöinen varsinainen messu. Ja mielessä voi olla hyvin kustannustehokas. Kyllä. Ja
rupesin sanomaan, että mekin olemme näihin teknisiin ongelmiin hyvin törmänneet ja perehtyneet ja niiden kanssa kamppailleet. Ja aina uusi teknologia on uutta ja tästä se, tämäkin kehittyy ja aina tulee asiat, sanotaan, helpommiksi, varmemmiksi. Ja tämä on nähtävästi sitten tämmöisen messukonseptin tulevaisuutta jossain vaiheessa enemmänkin. Että näissä merkeissä hyvä. Sitä huomenna nähdään ja testaillaan lisää. Kiitoksia. Kiitoksia.